hyvää iltapäivää. Ja mä sanon ensimmäiseksi, että mun alaotsikko on tämmönen rajaus. Mä koen, että se on nyt tarpeellista, koska tuo isompi otsikko oli liian houkutteleva. Mä olisin voinut monta unetonta yötä käyttää sen parissa, mutta koetin olla innostumatta nyt liikaa siihen suuntaan. Se jääköön toisen kertaan. Ja toinen syy tähän rajaukseen on se, että en kuvittelekaan voivani olla mikään niin kuin vaikkapa Juhani Pietarisen jälkeen tuleva seuraava luennoitsija, joka olisi jotenkin samalla viivalla. Että te, jotka ette ole tai ette ehkä aiokkaan olla niin kuin suoranaisesti missään tekemisessä Steiner-pedagogiikan kanssa tai kuvittelet työskentelevänne Steiner-koulussa, niin tämän voi ottaa nyt sitten siitäkin näkökulmasta, kuten mun edellisenkin luennon, että näinkin voi näköjään ajatella. Tai ei kai noin voi ajatella. Miten vaan, mutta et siis joku ihminen kertoo, mitä hän ajattelee, ja sen voi ottaa sit sillä tavalla, että miten se liittyy siihen, mitä minä teen, ja ehkä innostuu siitä, provosoitua tai jotain muuta. Jotain lähtee liikkeelle toivottavasti kuitenkin. No. Myyttien tarkoitus mun käsittääkseni, niin se on, ne pitää yhdessä meitä ja ehkä ne pitää yksilöäkin kasassa, että on joku tarina, mistä me tullaan, miksi me ollaan tässä näin, me ja muut. Ja voi olla, että ilman niitä ei pärjää, mutta sitten ihan mitä tahansa ei tarvitse nielasta kuitenkaan. Vaikkapa juuri tätä valtasuhteiden ylläpitämistä jonkun mytologisen kehikon avulla, jota ei saisi tarkastella. Joo, no tästä jotenkin lähdetään sitten sukeltamaan sinne, että niin kuin tietokoneet ja muu semmoinen Steiner-koulussa, sehän on aihe, joka siellä työyhteisössä on enemmän tai vähemmän ollut niin kuin kyseenalaistettuna tai kyseenalaisena. Mennään nyt ensin, mitä näitä muita myyttejä, mitkä tässä nyt pyörii, leijailee meidän ympärillä. Tämä aika rajaton koulutuksen ja luottamus sivistykseen ja koulutukseen. Kouluun lykätään mitä tahansa niin kuin ongelmajätelaitokseen, että tehkää jotain tälle. Semmoisena niin kuin patenttiratkaisuna. Meillä on nyt tällainen ongelmatilanne, tai yhteiskunnassa on edessä sitä tai tätä, tehkää sille jotain. Tämä on semmoinen kyseenalaistettava asia. Minkälainen koulukäsitys siellä on sitten taustalla, minkälainen sivistyskäsitys siinä sitten oikein on. Että mä oon itse käynyt koulua sinä aikana, kun tarkoitus oli saada suomalaisia suhtautumaan myönteisemmin Neuvostoliittoon. Miten kaukana jotkut asiat näistä nyt siitä onkaan sitten lopulta? Onko me päästy eteenpäin siitä vai ei? Sitten on tämä opettajuusmyytti. Semmoinen kaikkivoipaisuuden myytti opettajasta. Jos se nyt niin kuin näin korkealle jalustalle hinataan se opettaja, tämä nyt on karikatyyri, myönnän, mutta miten käy sille opettajaparalle sitten, joka ei syystä tai toisesta tähän saakka ylläkään sitten. Tässä on jotain hyvin vanhaa. Jostain varmaan sieltä saakka, että miten joskus opettaja on ollut myöskin eri uskontojen pappi ja kaikki ne semmoiset todella pitkät juuret. Maailman eri kulttuureissa tällaisella ajattelulla. Kaikki, jotka on yrittänyt opettaa, niin tietää sen heti, että sen oman haavoittuvaisuutensa siellä luokan ja opetettavan ryhmän edessä, että tämä ei ole totta, mutta nämä myytit on just semmoisia asioita, että ne voi sinua syyllistää, rangaista, ehkä kannatellakin. Oikeassa tai väärässä mielessä.
Sitten tämä Steiner-kouluopettajuus jatkona sukelletaan vähän nyt sinne päin sitten, että pitäisi olla todella semmoinen niin kuin renessanssi-ihminen luokanopettajana. Muka, sanotaan näin. Että näillä aineksilla sitten saataisiin niin kuin jotain mahtavia tuloksia. Häiriötekijöitä ei ole. Ja näin sitten mennään. Sitten, nämä on nyt tässä PowerPointille kääntämisessä valitettavasti mennyt vähän päällekkäin. Et mitä siitä sitten voi seurata, kun väistämättä tulee semmoinen riittämättömyys liian isojen viritysten edessä? Taitojen puutteen peittely ja tilanteen kiertely ja muut semmoiset strategiat, niin kuin selviämisen strategiat työn arjessa liian vaativien tilanteiden edessä. Ja kaikki nämä tämmöiset perässä juoksemisen tai karkuun juoksemisen olot, joissa sitä joutuu olemaan. Steiner-koulussa ja luokanopettaja opettaa hyvin monia aineita, josta olisi varmaan viisanta jättää spesialisteille ajoissa joitakin, loppujen lopuksi verrattuna siihen, että hajottaa itsensä, että osaisi riittävästi sekä käsitöitä että kemiaa ja matematiikkaa ja äidinkieltä ja musiikkia ja vielä huolenpitoa niistä oppilaista ja sen niin kuin koko paketti. Ja semmoisen tuntemuksen alla, että mun pitää olla tässä just esimerkkinä siitä, että mä haldaan nämä kaikki. Toi viimeinen, tämä kiireinen Wikipedia-opettaja, se on semmoinen karikatyyri, että äkkiä jotain Wikipediasta sitten tunnille. Ja tiedän tapauksen, jossa on käynyt niin, että opettaja on kiirehtinyt pitämään tuntia semmoisen Wikipedia-printin kanssa, missä sen luokan oppilas on piruuttaa muuttanut sitä artikkelia just ennen. Ihan oikein sille opettajalle herätys. Niin, herättikö se ja pysäyttikö, se on sitten eri asia. Ei tämä varmaan ole sen kummempaa kuin kiire ja jatkuvat niin kuin lisääntyvät vaatimukset missä tahansa ammatissa. Se on vaan niin kuin tämän kaltaisena, se voi näyttäytyä sitten, jos on Steiner-kouluopettaja, joka vielä osallistuu paljon esimerkiksi sen koulun hallintoon omien töiden ohella. Ja on vaativia oppilastilanteita, joista täytyy pitää siellä omassa luokassa huolta. Ja kyllä tästä sitä kuormaa helposti voi kertyä. Sitten mitä nyt Steiner-koulussa ajatellaan, että mitä se kasvatunut? Tähän mä viittasin jo edellisessä luennossa, että Steiner-koululla on oma aikakäsitys, että semmoinen tietynlainen hitaus, rauha. Ja korostetaan paljon sitä, että tämä on niinku ihmisten välistä toimintaa, tämä kasvatus. Ja tämä käsityövaltaisuus liittyy näihin sekä hitauteen että tähän ihmistyöhön, että se ei tarkoita nyt käsityön opetusta sinänsä, vaan sitä ihmisten läheisyyttä ja miten asiat on ilman jotain välittäviä laitteita, opetusteknologioita sun muita siinä ihmisten välillä tapahtumassa. Sitten näitä kyseenalaistuksia, mitä Steiner-koulusta kuuluu, tieto- ja viestintäteknologiaa kohtaan, niin tässä on mun mielestä joitakin oikein hyviä semmoisia kyseenalaistavia näkökulmia tätä uutta ilmiötä kohtaan. Mun mielestä niitä tarvitaan. Ne tekee vaan ihan hyvää silleen, että jos koitetaan kehittää jotain tätä alaa semmoiseksi, että sillekin olisi oma paikkansa koulussa ja yhteiskunnassa. Silloin tarvitaan myöskin tämmöisiä niin kuin provosoivia ja naivejakin
näkökulmia keikuttamaan sitä venettä silloin, kun sen aika on. Ensimmäisenä on toi, että varsinkin alaluokilla opettaja kertoo paljon, ei siihen tarvita mitään muuta. Jos on semmoinen niin kuin notski-tarinointi toiminut kymmeniä tuhansia vuosia, niin siinä ei tarvita mitään uutta siihen. Tämä on niin kuin sellainen argumentti, että sen tarinan kertomisen ja kuuntelemisen voima, mielikuvitus siinä kuulijoilla mukana ja semmoinen vuorovaikutus. Se toimii jo niin hyvin, että mitään muuta ei tarvita. Ja siinä on jotain semmoista niin arvokasta, että sitä ei myöskään ole mitään mieltä koettaa niin kuin pelkästään jonkun nykyaikaistamisen nimissä pyöräyttää joksikin toiseksi. Ja sitten tosiaan tämä, mikä tuli jo mainittu, että opetus on ihmistyötä, ei siihen väliin mitään muuta tarvita. Nämä on mun mielestä molemmat oikein hyviä argumentteja siinä mielessä, että ne haastaa sitten sen pintapuolisen opetusteknologian tuomisen sinne luokkaan. Ja tässä on myös niin kuin semmoinen juttu Steiner-koulussa, että resurssit on rajalliset, niin kuin kaikessa koulutuksessa nykyään. Niin voi niin kuin siltäkin kannalta kysyä, että onko järkevää käyttää meidän rajallisia taloudellisia resursseja johonkin kalliisiin laitteisiin sen sijaan, että me ehkä mietittäisikin, että mikä on se, olisi parempi paikka. On niin helppo lähteä niin kuin virran mukana. Ei tarvitse perustella, miksi älytaulu on ihan jees tai dataprojektori ja muut nämä tämmöiset. No se nyt on aika vanhentunut, viherveli. Mutta kaikki nämä tämmöiset jutut, ne on semmoisia, että ne on helppo ottaa, ei tarvitse perustella niiden mukaan tuloa. Sen takia tarvitaan tällaisiakin argumentteja. Kolmantena on sitten tämä, että minkälainen koulu on. Jos koulu on semmoinen syventymisen ja rauhallisen perusasioiden tutkimisen paikka, niin siitä näkökulmasta voi ihan oikeutetustikin nähdä, että nämä tämmöiset aallonharjalla kulkevat jutut on syytä tutkia tarkkaan ennen kuin niitä nyt otetaan sinne. Ne saa tulla tutkittavaksi, mutta niin, mutta hyvin kyseenalaistavasti suhtaudutaan sitten sellaiseen trendikkääseen. Tähän liittyy Sakari Saukkosen väitöskirjasta nämä koulutyypit, jossa on tämmöinen niin kuin on kyseenalaistamaton koulu. Se on semmoinen hyvin vanha-aikainen piilo-opetussuunnitelma koulu, jossa oppimisen sisältöjä tärkeämpi on ne muodot ja totteleminen loppujen lopuksi. Sitten on imitaation koulu, joka on just tällainen tuulivierikoulu, joka on hyvin avoin maailmalle ja sille, mitä nykyajassa nyt liikkuu. Saukkonen kirjoittaa, että pyritään siihen, että oppilaat viihtyis koulussa ja nauttis oppimisesta. Ja käytännössä tämä johtaa kulloinkin tärkeiksi katsottujen kulttuurimuotojen ja ilmiöiden imitoimiseen. Koulun opetussisällöt täyttyvät muodikkailla aiheilla, joiden myyvyys yritetään taata niiden samankaltaisuudella pinnalla olevien kulttuuriilmiöiden kanssa. Tämä argumentti tällaisia nykyajan kotkotuksia vastaan liittyy mun mielestä tähän, että ei haluta olla semmoinen koulu. Ollaan jotain muuta siitä kohta. Sitten tässä on vielä sitten tällainen argumentti, josta on myöskin mun mielestä syytä keskustella. Tässä on tiettyä ylimielisyyttä tässä haasteessa, että ei tässä nyt niin mahtavasta asiasta ole, että kyllä ne semmoiset taidot oppii parissa kuukaudessa. Ja se on hyvin kyseenalaistava
argumentti, jos ajattelee sitä, että minkälaiset panostukset ja toiveet tähän yhteiskunta haluaa asettaa tähän koko ilmiöön, tieto- ja viestintäteknologian käyttöön, miten siinä nähdään koko suomalaisen yhteiskunnan tulevaisuuden menestymisen niin kuin salaisuuksia ja muuta tämmöistä. Sitten on joku, joka sanoo näin, parissa kuukaudessa nappi. Tällekin löytyy niin kuin tukea, että kyllä siis tietojen käsittelytieteen ja informaatioteknologian ammattilaiset ja tutkijat onkin sitä mieltä, että koulun ei pitäisi ainakaan liian syvälle mennä semmoiseen, että opetetaan jotain kohta vanhentuvaa yksittäistä teknologiaa. Kauhealla vaivalla tehdään vuosikausia vaikka jotain flash-tekniikalla, joka jää kohta pois, kun tulee joku toinen HTML5 tai mikä se nyt onkaan. Et on koulu sijoittanut paljon semmoiseen, joka häipyy, niin kuin reikäkortti lävistäjiä ammattikuntaa häipynyt, vaunuseppien ammattikunta hävinnyt, tämmöistä tulee tapahtumaan. Niiden, jotka on työuransa rakentaneet jonkun flashin ympärille, niin niiden on aika opetella jotain muuta. Niin ne tekeekin. Siinä mielessä se on tietysti perusteltua, että oppilaat tutustuvat myös siihen, että tulevaisuuden työelämä on sitä, että saat muuttua jatkuvasti ja varautua siihen, että jos sun isäsi oli muurari, niin sä et voi olla muurari ainakaan koko elämässä. Se on mennyttä yhteiskuntaa. Tai no Suomessa parempi esimerkki, että jos sun faija oli paperitehtaalla töissä, niin sulle ihan ilman muuta ei ole mitään tulevaisuutta siinä samalla alalla. No, tämä viimeinen on sitten se, mikä on aina sellainen niin kuin patenttiratkaisu, että ennen oli kaikki paremmin. No, tämä on yksi sellainen myytti, että on ollut joku menneisyyden kulta-aika, jolloin lasten ja aikuisten suhteet oli paremmin. Koulussa oli kaikki paremmin ja laivat, puuta ja miehet, rautaa ja muuta tämmöistä. Ei ollut. Mä en usko tähän. Ei kukaan usko, jos sitä vähän rupeaa tarkastelemaan. Mutta se on semmoinen, joka yllättävän tosissaan esitetään. Mielenkiintoista olisi sitäkin tutkia, mutta jotenkin se tuntuu ajan haaskaukselta. Se on vaan tämmöinen, niin kuin haluan taaksepäin, semmoinen regressoitumisargumentti, että joo, hyviä ja huonoja argumentteja, ainakin semmoisia, jotka on purkamisen arvoisia. Semmoisessa tilanteessa, että koulu miettii vaikkapa jotakin isoa ratsausta ihmisten kouluttamiseen, välineistöön. Sen sijaan, että saadaan valtava avustus opetusministeriöltä ja sinne tulee läjä jotain. Ja sitten ne jää sinne. Ja ollaan sitten kuitenkin kohta taas semmoisessa tilanteessa, minkä oppilaat kokee missä tahansa koulussa, että koulussa on vähän nukkavieruu, mistä toi Saukkonenkin kirjoittaa, että tietokoneet on vähän köpösempiä kuin kellä on kotona. Rokkia saa soittaa, mutta jotenkin ihan naurettava hiljaa. Ja kaikki semmoinen, että koulussa on kaikki vähän niin kuin semmoista ontuvaa. Kannattaako sitä välttää, voiko sitä välttää, siitä voi puhua vaikka vähän myöhemmin, mutta valtava sijoitus semmoiseen johonkin hardwareen ilman, että ihmiset tajuu siitä mitään, niin se ei tietenkään kannata sen kaikki tietää. Sitten on näitä tämmöisiä tietoa, mitä on tieto, semmoisia asioita, joita voisi myös miettiä, mitä se koulu haluaa välittää, että minkälaista on, mitä on tieto oikeasti, mitä on osaaminen, mitä on taito. Itämainen käsitys on sellainen, että tieto on jotakin yhteistä. Länsimainen on paljon enemmän sitä, että se on jollakin hallussa ja se jakaa sitä muille. Joku on keksinyt jotain, tehnyt innovaatioita, että se on yksilöllinen suoritus. Tästä väliltä löytyy varmaan semmoinen niin kuin kohtuullinen, totuuden tapainen, realistinen
välimuoto. Jokainen innovoija, joka keksii minkä tahansa hienon keksinnön, vaikka oululainen esimerkki, ne korviin laitettavat tulpat, josta saa valohoitoa suoraan korvakäytävään. Senkin keksijät ovat suomalaisen yhteiskunnan, suomalaisen koulujärjestelmän tuotteita. Siinä mielessä voidaan ihan perustellusti sanoa, että ne ihmiset ovat tulleet semmoisesta virtauksesta, jossa on hyvin paljon semmoista heitä tuettu ja päässyt osalliseksi semmoisesta yhteisestä hyvästä, joka on johtanut sitten siihen, että syntyy vaikkapa keksintöjä ja menestystä. Sitten on tietenkin tällainen tieteellisen tiedon laatuun liittyvä kysymys. Onko ihmisten kokemuksilla merkitystä? Subjektiivisuuden, objektiivisuuden, harhat. Nämäkin liittyy tähän. Tässä ei nyt ole mahdollisuutta mennä sen pidemmälle näihin, mutta sitten keskeinen koulun ja opettajuuteen liittyvä myytti on tämmöinen, että hallinnan ja eheyden myytti. Se liittyy siihen opettajan kaikkivoipaisuuteen. Ja se on se, joka sekoittaa aika paljon. Se on se osa tämmöisestä myyttisestä ajattelusta, joka erityisesti pitää yllä valtasuhteita, että on niitä, jotka pystyvät pitämään kokonaisuudet hallussa muita paremmin, ja loppujen lopuksi on jotain semmoisia niin kuin vartioita ja ylipappeja ja jotain semmoisia, jotka pitävät huolta siitä, että saadaan jatkossakin elää niin kuin ehjässä maailmassa. Tämä ei vastaa todellisuutta, mutta tämä on semmoinen asiantuntijavaltaa pönkittävä myytti. Ja tämä viimeinen liittyy sitten tähän tiedon yleispätevyyteen. Aina on niitä, jotka haluaa esittää, että Suomi on valmis maa esimerkiksi. Tässä oli tämä mun osuma. Haluaisin vielä lukea täältä Saukkosen koulu. Malleista, niitä kolme mallia. Ensimmäisen oli tämä kyseenalaistamaton koulu, imitaation koulu toisena ja kolmantena inspiraation koulu. Ennen sitä Saukkonen viittaa Thomas Jehen, joka on määritellyt myöhäismodernin opettajan keskeiset ominaisuudet seuraavasti. Opettajan tulee olla uskottava, kokonainen, läsnä oleva persona, joka näiden ominaisuuksiensa avulla pystyy motivoimaan oppilaansa. Ja sitten Thomas Jehellä on ajatus, joka minusta on todella kiinnostava ja semmoinen, minkä näkee omassa työssään joka päivä. Hänellä on semmoinen ajatus, että koulun pitää olla riittävän vieras nykykulttuurille, valtakulttuurille, ja opettajan pitää olla sopivasti omituinen. Ei vieraannuttavan omituinen, mutta semmoinen niin kuin semmoinen strangeness on hyväksi. Siihen ajatus koulun riittävästä vieraudesta suhteessa muuhun kulttuuriin johtaa opettajan kohdalla siihen, että hän on omituinen, vieras ja sympaattinen. Byrokraattinen, kaavamainen ja jähmeä opettaja ei siihen mielestä pysty motivoimaan oppilaitaan. Sen sijaan muusta kulttuurista riittävästi poikkeavia näkökulmia tarjoava opettaja persoonallisine omituiksuuksineen voi sen tehdä. Tässä on tosi paljon mietittävää, melkein mihin tahansa kouluaiheeseen. Mutta sitten näihin Saukkosen esittelemiin koulumalleihin. Kyseenalaistamaton koulu, se oli se piilo-opetussuunnitelmakoulu. Ja sitä ei kyseenalaisteta, että on erittäin vahva piilo-opetussuunnitelma. Opettajajohtoinen katederiopetus.
Opettajan on kyettävä säilyttämään kuria järjestys, koulun aikatauluja on noudatettava, opetustiloissa tulee toimia tiettyjen sääntöjen mukaan ja niin edelleen. Sääntöjen noudattamisesta ja rituaalien omaksumisesta tulee koulupeliä. Tämä on semmoinen katoavaa koulukulttuuria. Mutta se on semmoinen kiviriippa opettajuuden käsitteessä kuitenkin. Ja jokainen voi nähdä niinku semmoiset niinku linkit sitten niinku tähän. Tulee joku uusi asia, joka painaa päälle. Tieto- ja viestintäteknologia, ottakaa tämä. Tämä on Suomen tulevaisuus ja kaikki tämmöiset. Sitten tulee opettaja, joka on kiinni jossain tämmöisissä myyteissä, joka koettaa reagoida siihen. Mitä reaktioita se tuottaa? No joo, imitaation koulu, siitä olikin jo puhetta. Imitaation koulu. Houkuttelevuusarvo on aika keskeinen sitten sille, että mitä koulussa tehdään. Semmoinen tuuliviirikoulu, trendin haistelijakoulu. Tämmöinen koulu mielellä ottaa yhteiskunnalta ne ongelmajätelaitoksen tehtävät. Tänä vuonna on opetushallituksesta teemana, että sitten tulee sitä tai tätä. Ja, sanotaan nyt vaikka se, että se opetussuunnitelman perusteessa oleva siellä aihekokonaisuudessa luuraava yrittäjyyskasvatus on mun mielestä tyypillinen semmoinen, joka on läjäytetty kouluun vaan. Tehkää tälle jotain. Ilman, että on opettajuudessa olisi mitään, että sitä pystyisi tekemään. Sitten sitä ruvetaan vähitellen jotain raapimaan siihen kasaan niin kuin erilaisilla virityksillä, että voisi alkaa tapahtua jotain yrittäjyyskasvatusta. Mikä ruumi osa edellä siinä nyt sitten puuhun kiivetään, niin se on tyypillinen esimerkki mun mielestä siitä, että tässä on tämmöinen, tälle pitää äkkiä tehdä jotain. Ilmiö koulussa. Kolmantena tämä inspiraation koulu, siihen voi lopettaa, kun se on se, joka varma, johon kaikki suhtautuvat myönteisesti. Oppisisällöt rakentuvat aineksista, joilla on yli tendenssien kantavaa painoa. Jokaisen talouselämän vaatimukseen tai nuorisokulttuurin uusimpaan virtaukseen ei oikopäätä tartuta. Niitä ei tietenkään karteta, vaan niiden tunteminen on tärkeä edellytys uskottavalle toiminnalle kulttuurissamme. Tässä siis ihan reilusti sanotaan, että tämmöisellä muodikkuudella ei ole itsestäänselvää sisältöä koulun toiminnassa. Päivänselvä juttu. Mutta se paineita tulee ulkopuolelta. Tällaisen inspiraation koulun pitää olla hyvin. Sillä pitää olla hyvin vahva identiteetti, että se pystyy niin kuin järkevällä tavalla ottamaan vastaan niitä uusia asioita sinne. Elämyksiä, vaikuttavia oppimiskokemuksia, mutta ei kilpailla viihteen kanssa, niiden oppimiselämysten kanssa. Ne voi luotetaan siihen, että niitä hienoja elämyksiä voi saada jostain muustakin kuin semmoisesta. Jota ei kannata lähteä kilpailemaan viihdemaailman kanssa. Sen kaikki tajuaa varmasti. Joo. Ja tämä koulu pyrkii eroon semmoisesta modernin koulun, teollisuusyhteiskunnan loppuvaiheen koulun semmoisesta joukkomaisuudesta. Koitetaan löytää niitä semmoisia ryhmiä ja kokonaisuuksia, missä syvennytään aikuiset ja lapset yhdessä tärkeisiin asioihin. Jopa hiljennytään. Se on aika radikaali vaatimus kaiken sen keskellä, mitä vaatimuksia koululaitokseen nyt yleensä kohdistuu. Ja eletään jotain semmoista hyvää kouluarkea, jota itse ohjataan.
voi tuntua siltä, että tämä mun puheenvuoro liitelee aika kaukana tämmöisestä niin kuin tieto- ja viestintäteknologiasta, mutta mä nyt alleviivaisin tähän lopuksi, että mun perusviesti on se, että pitää viisasti harkita, mitä tehdään. Ei ole mikään kiire tässäkään. Ja se pitäisi kaikkien tunnustaa, niidenkin, jotka odottaa nopeita tuloksia. Ja nopeita muutoksia.